Sillä nyt me näemme kuin kuvastimessa arvoituksen tavoin, mutta silloin kasvoista kasvoihin. Kun katsot peiliin, ystäväni, mitä näet? Näetkö toivottomuutta? Näetkö tulevaisuutta? Näetkö onnea? Näetkö murhetta? Jumalan sanassa on elämän lähde. Jumalan sanassa on iankaikkisuuden avaimet. Siinä on toivo. Pane uskosi siihen. Heijastin lähetys haluaa välittää tätä ilosanomaa, tätä evankeliumin sanomaa, sanoin ja sävelin. Kiitos, että kuuntelet. Thank you.
Siunattua pääsiäistä, hyvät katsojat, ja Jumalan rauhaa elävän ja ylösnouseen Herran Jeesuksen nimessä. Vuosituhansia sitten Joob kysyi, kun mies kuolee, virkoaako hän jälleen henkiin. Tämä löytyy Joobin kirjan 14 ja 14 säkeistö. Ensimmäinen osa tästä lauseesta ei ole lainkaan kyseenalainen. Ihmiskunnan kuolleet miljoonat todistaavat kuoleman tosiasian todeksi. Korkeasti oppinut tieteellinen ihminen ei ole voinut tehdä ihmisestä kuolematonta. Tavallisesti kun kirjailijat käsittelevät artikkeleissansa kuoleman tosiasiaa, heillä on neuvoja jälkeen jääneille, mutta ei siitä, miten on kuolleiden laita. Vaikka kuolema on yleinen asia ja väistämätön asia, siitä ei tahdota paljon puhua. Ei poliitikot puhu siitä milloinkaan, eikä kuulijat pidä, että saarnamiehetkään siitä kovin usein puhuu. Ei lääkäritkään, joiden tehtävä on siirtää sen tulo, eivät siitä halulla puhu. Kuitenkin tämä vihollisista viimeinen kynsii jokaisen ihmisen omalla tunnollaan. Vaikka ihminen käyttäisi mihinkälaista apukeinoa, uudelleen ja jatkuvasti ollaan tietoisia, että tämä kolkuttaa ovella. Ja kerta kerran jälkeen Raamattu varoittaa, että sen tulolle on valmistauduttava. Kun ihminen kuolee, virkoaako hän jälleen henkiin, on kysytty ihmishistorian varhaishetkistä saakka. Se kysymys on ollut alkuasukkaiden mielessä. Eskimo pohjoisen tuntureilla, Brahma Intiassa ja Bygmit Uudessa-Guineassa huokaillen kaipaavat siihen vastausta. Kysy tiedemieheltä. Hän voi vastata moneen kysymykseen. Hän kykenee antamaan tietoja kuusta, tähdistä ja planeetoista. Hän voi sanoa, millä kohdalla joku taivaan kappaleista on silloin ja silloin. Mutta kun on kysymyksessä elämä kuoleman jälkeen, hän vain spekuloi niin kuin tavallinen ihminen. Kysy filosofilta, joka on erikoistunut syvämietteisiin olemassaolon kysymyksiin, mutta hän vain arvioi, kun kuolemattomuus on kysymyksessä. Kysy historioitsijoilta. Hän voi antaa valoa menneisyyteen ainoastaan. Ja jos kysyt opettajalta, joka kouluissa valistaa ihmisiä, hän voi johtaa tietopuoliseen syvyyteen, menneiseen, nykyiseen ja tulevaankin. Mutta ei ole vastausta kuoleman ongelmaan. Mutta Jeesus Kristus on vastaus. Hän ei ole vaiti tähän kysymykseen nähden, koska minä elän, sanoo hän, tekin saatte elää. Ihminen kysyy kuinka ja miksi. Jeesus itse vastaa, koska minä elän, tekin saatte elää. Vastauksen saimme mieheltä, ihmiseltä, joka kohtaa kuoleman, ei ainoastaan tullut kohtaamaan kuolemaa filosofina, ei jumaluus opillisena, ei uskossa eikä toivossakaan. Hän, ihminen, käy käsiksi ja murtaa tämän vanhan vihollisen ja ratkaisee kuolemisen ja uudelleen elämään nousemisen. Hän vakuuttaa seuralaisillensa, koska minä elän, taas saatte tekin elää. Nyt annamme 4 evankelistan kertoa tästä erikoisylösnousemuksesta. He kertovat siitä itse kukin omalla luonteensa ominaisuudella. Jokainen korostaa eri kohtaa samasta Jeesuksen ruumillisesta kuolleista ylösnousemisesta. Tässä yhteydessä mainitaan apostoli Paavalin opetus, jonka tahdomme painaa mieleemme näin alussa. Esikoisena Kristus, sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Ensimmäisenä katsomme Matteukseen. Silmään pistävä lause Matteuksen kertomuksessa on 28. luku ja 2. säkeistö. Ja katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vierytti pois kiven ja istui sillä. Tässä maininta, jota toiset evankelistat eivät kerro. Ylösnousemus oli maanjäristyksen tapainen, niin kuin pommin räjähdys, josta lähti mainingit,
puoleen ja toiseen. Jeesuksen ruumillisen ylösnousemuksen mahtia seuraa seuraavanlaista, siis sana kertoo. Peljästyneenä vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleeksi. Kansan vanhimmat lahjoivat vartijat ja sanoivat, sanokaa, että hänen opetuslapsensa tulivat yöllä ja veivät hänet varkain meidän nukkuessamme. Sotilaat ottivat rahat ja tekivät niin kuin heitä oli neuvottu. Mutta sitten kerrotaan siskoista. Ja he menivät kiirusti haudalta peloissaan ja suuresti iloiten ja juoksivat viemään sanomaa opetuslapsilleen. Ja 11 opetuslasta, ja kun he näkivät hänet, niin he kumartain rukoilivat häntä, mutta muutamat heistä epäilivät. Siinä siis kerrotaan pelosta, valheesta, lahjoamisesta, epäilyksestä, rukoilemisesta, palvomisesta sekä suuresta ilosta. Ylösnousemus vaikuttaa eri lailla erilaisissa ihmisissä. Energiamainingit vaikuttavat seuraavasti, toistamme seuraavanlaisia jakeita tässä luvussa. Älkää te peljätkö, tulkaa katsomaan paikkaa, jossa hän on maannut. Menkää kiirusti ja sanokaa hänen opetuslapsillensa. Älkää peljätkö, menkää ja viekää sana. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, 19 säkeistö. Tämä voima alisti ihmisen tahdon. He tahtoivat mennä. He tahtoivat riskeerata elämänsä. Ylösnousemusvoima, energian mainingit vieläkin järkyttävät ja vaikuttavat tänä päivänä. Koska Jeesus elää, ihminen voi riskeerata elämänsä tällen asiallen. Sitten siirrymme Markuksen evankeliumiin. Markuksen evankeliumi on sellaista nopeaa, kiireellistä ja vauhdikasta kertomista. Jeesuksesta, joka tuli antamaan henkensä lunnaksi, näin sanoo Markus 10 ja 45. Markus sivuuttaa alkusanat, ei kerro edes Jeesuksen syntymisen tapausta. Kohta ja heti ovat tämän evankeliumin tunnusomaisia sanoja. 16. luvussa Markus kertoo, kun 3 naista tulevat haudalle, näkevät enkelin, niin he tulivat ulos ja pakenivat haudalta, sillä heidät oli vallannut vavistus ja hämmästys, eivätkä sanoneet kenellenkään mitään, sillä he pelkäsivät. Näillä siskoilla oli aikomus voidella Jeesuksen ruumis hyvän hajuisilla yrteillä. Tapahtui yllätys. Kivi oli pois vierytetty. Hauta oli tyhjä ja haudassa oli taivaan enkeli. Enkeli puhui ja sanoi, hän on noussut ylös. Hän menee teidän edellänne Galileaan. Sanokaa hänen opetuslapsillensa ja Pietarilleen. Markus vie meidät sisälle jännittävään tapahtumaan toteamaan, että Jeesus on todella ylösnoussut kuolleista. Meille kerrotaan, että Markuksen käsikirjoitukset päättyivät jyrkästi jakeeseen 8. Sitten uudelleen scrollillen hän on kynäillyt seuraavat 12 jaetta, joissa on seuraavanlaista. Ylösnousemus siis vaatii jatkoa, jonka ainoastaan henkilökohtainen kokemus voi antaa. Henkilökohtaista uskon kokemusta seuraa merkit, sanoo Markus. Riivaajat tottelevat käskysanaa. Ne puhuvat uusilla kielillä, jotka uskovat. Ei kärmeet, ei kuollettava juotava vahingoita. Ruumiin sairauksiakin poteva tulee terveeksi. Herra Jeesus, joka elää, hän vaikuttaa ja hän vahvistaa sanansa sitä seuraavin merkin. Siis pääte Markuksen evankeliumiin on, Jeesus elää. Tiedämme, että hän elää, koska me olemme kokeneet omassa henkilökohtaisessa elämässämme ja eläneet todeksi sen tosiasian, Jeesus elää.
Sitten siirrymme Luukkaan evankeliumiin. Paitsi pääsiäisaamun ilmestymistapausta naisille haudalla, jonka tapauksen kertoo toisetkin evankelistat, Luukas kertoo iltapäivällä tapahtuneen ilmestyksen Emauksen tiellä kahdelle opetuslapselle. Hän myöskin kertoo Jeesuksen ilmestymisen Jerusalemissa samana iltana, kun opetuslapset ovat lukittujen ovien takana. Luukas painottaa evankeliumissansa ylösnousemisasian ymmärtämisen puolta, siis Luukas painottaa ymmärtämistä. Kaksi miestä keskustelivat tapahtuneista 14 säkeistä. Jeesus kohtaa heitä. He kertovat hänelle Jeesuksen elämän ja palvelukseen liittyviä asioita jakeesta 19-24. Jeesus aloittaa puheensa heidän kanssaan Mooseksesta, jae 27, siis menneestä, ja johtaa tämän puheensa nykyisiin, siis nykyiseen ylösnousemustapahtumaan, jae 32. Illalla kun Jeesus ilmestyy 11, hän viittaa jälleen Moosekseen. Hän viittaa profeettojen kirjoituksiin ja myöskin salmien kirjoihin, jae 44. Miten ylösnousemus versoo jo vanhan testamentissa esiintyvistä juurista, sillä hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoituksia. Nyt he käsittivät, ja seurauksena oli se, että sydän lämpesi, kertoo jae 46. Kristus kärsii. Hän kuoli. Hän nousi ylös kolmantena päivänä. Parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessään kaikille kansoille, sanoo jae 47. Paitsi se, että ihminen saa kokemuksissaan elää todeksi ylösnousemuksen, sen voi myöskin ymmärtää, niin kuin sanoin alussa, Luukas puhuu ymmärrykseen, eikä ainoastaan tunteihin. Ja joku on sanonut, että sanan siunaus kestää, mutta tunteiden siunaus haihtuu. Sitten siirrymme Johanneksen evankeliumiin. Johanneksen evankeliumi. Päätarkoitus on tässä luvussa 20 ja 31. jae. Mutta nämä ovat kirjoitettu, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että uskon kautta teillä olisi elämä hänen nimessään. Maailmassa on paljon väärennettyä, paljon petosta. Uskonnon alallakin on paljon petosta. Johannes tahtoo huolellisesti näyttää, että Jeesuksen ruumiillinen kuolleista ylösnousemus on tapaus, jonka tohtii uskoa tapahtuneeksi, siis varmaksi asiaksi. Usko on Johanneksen kertomusten tarkoitus. Täällä 20. luku ja sen alkupuoli Johannes kertoo Marian tulon haudalle, kun vielä oli pimeä. Ja että kivi oli poistettu haudalta. Maria kertoi Pietarille ja Johannekselle tapahtuman, jotka juoksivat haudalle. Johannes saapui sinne ensin, koska hän oli nuori mies. Katsoi hautaan. Myöskin tuli Pietari myöhemmin ja meni sisälle, heti tultuaan haudalle. Johanneskin meni myöhemmin sitten Pietarin jälkeen hautaan. Molemmat näkivät tyhjäksi jääneet kääreliinat, ja Raamattu sanoo, he uskoivat. Pietari ja Johannes myöskin uskoi. Maria jää haudalle ja saa kohdata Jeesuksen alkaen jakeesta 11. Maria sanoi, minä olen nähnyt Herran. Marian ensimmäinen tuntomerkki, kun hän kohtaa Jeesuksen, oli se, kun hän tunsi Jeesuksen äänestä. Hän oli kuullut tuon äänen ennenkin. Jakeet 19-20 kertoo pääsiäisillan tapauksen. Opetuslapset olivat juutalaisten pelosta lukittujen ovien takana.
Jeesus ilmestyi heille, näytti kätensä ja kylkensä, ja me luemme, niin opetuslapset iloitsivat nähdessään Herran, he siis uskoivat. Ja sitten alkaen jakeesta 24 kerrotaan seuraavan sunnuntai-illan tapaus. Tuomaskin oli nyt mukana. Jeesus sanoi epäilevälle Tuomaalle, ojenna sormesi tänne ja katso minun käsiäni, ja ojenna kätesi ja pistä se minun kylkeeni. Äläkä ole epäuskoinen, vaan uskovainen, siis jae 27. Tuomas uskoi ja huudahti, minun Herrani ja minun Jumalani, siis hänestäkin tuli uskovainen. Johanneksen esittämät 4 tapausta esittävät näkemisen, kuulemisen ja myöskin koskettamisen. Jokaisessa 4 tapauksessa epäusko muuttui uskomiseen, kun he saivat ensikätisiä todistuksia asiasta. Kristillisyydessä on tilaa kysymyksille, jopa epäuskonkin ilmaisulle. Ei Johannes huuda, teidän pitää uskoa lain vaativassa hengessä. Hän tietää, että parhain asian uskominen saadaan järkevän mielen etsimisellä. Johannes ei vaadi sokeasti uskomista, vaan hän evankeliumissansa esittää perustaan, siis hyviä ja päteviä todisteita, joiden perustalta me osaamme ja voimme uskoa, ja on mahdollista uskoa. Johanneksen evankeliumi on täynnä merkkiä. Voisimme niitä kutsua tunnusmerkeiksi Jeesuksen elämästä ja opetuksista, jotka ovat riittävän selviä opettamaan ja osoittamaan, että Jeesus Kristus on Jumalan poika ja että hän on maailman vapahtaja. Risti, kristittyjen tunnusmerkki olisi voimaton, jos ei tyhjä kalliohauta olisi ollut sen seuraus. Apostolien julistus kohoaa korkeuksiin, kun he voiton varmoina sanoivat, Jeesus Kristus on kukistanut kuoleman ja hän elää. Ja koska hän elää, mekin saamme elää. Näinhän Jeesus vakuutti ja me lähdimme alussa tuosta Paavalin sanasta. Ja esikoisena Kristus sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan, siis ylösnousemus, on varma. Aamen. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua ylösnousemuselämän voittovoimasta ja pyydämme, että sinä siunaat jokaista katsojaa tällä uudella ylösnousemuselämällä Jeesuksessa Kristuksessa ja sillä armolla. Sitä pyydän Jeesuksen Jumalan pojan pyhässä nimessä. Aamen. Thank you.
sinäkin. Haudan suurta, kun kivi pienettiin. Oi, pääsyntäin järkyttää ja suurta, kun kivi piennettiin. Siellä lienetkö ollut sinäkin, Herra Jeesus, kun kuolon voittit Jeesus, kun kuolon voitti thank you.